Nyt on kuumottavaa. Mä oon autopesussa. Niin älä sitten pelkää. No. Onks tää tiimin eka autopesu? Pitääks avata ikkuna? Katso ikkunahan. No. Nyt ois kiva kyllä vähän saada. Nyt laita kiinni se. Se lähtee nyt. Laita kiinni se nyt, se tulee sieltä nyt. Mikä? Se kattoikkuna. Nää pesu kestää 7 minuuttia. Tästä tulee todella pitkä video. Kestääks tää niin kauan? Voi olla kauemminkin. 17 minuuttia. Tää on kato perfektornado. Kyllä. Miksi ne nyt jo pyöri? Nyt yleisö kyllästyy. Jotain nyt jännitystä tähän. Ei tää nyt tällainen voi. Noniin. Nytkö lähti? Ei. Ooo, nyt tulee harja.